Ja hyvää huomenta. Ensimmäinen podcast-lähetys on alkamassa ja juodaan tässä vähän maanantai-aamukahvitta kollegan kanssa. Ja tänään puhutaan hieman kurssihuoneesta ja työturvallisuudesta tiiviissä 2-3 minuutin ajassa. Ja nythän aiheena on siis työturvallisuus ja viime aikoina me ollaan huolestuttavasti mediasta nähneet, kuinka paljon vakavia työtapaturmia on tapahtunut ja kuolemanjohtaneiden työtapaturmien määrä on jopa kaksinkertaistunut. Ja eikö ole aika surullista? Kyllä tämä on erittäin surullista, ei voi muuta sanoa. Eli onko tämä nyt siten, että vallitseeko meillä sellainen tilanne, että työturvallisuuden merkityksestä puhutaan paljon, mutta samalla on ainakin tilastojen valossa on perusteltua kysyä, että tehdäänkö me oikeita työturvallisuuteen aidosta vaikuttavia tekoja. Erilaisten onnettomuuksien seuraukset aiheuttavat moninaisia ongelmia niin työntekijälle, yritykselle, työntekijöiden perheille sekä myös yhteiskunnalle. Ja kysytäänpäs nyt kollegalta, miten esimerkiksi kurssihuone lähestyy ja tulee kantamaan oman kortensa kekoon tässä työturvallisuuden kehittämisessä. No kyllä kurssihuone panostaa työturvallisuuden parantamiseen ja nyt julkaisemalla lähiaikoina tämmöisen toimiala riippumattoman työturvallisuuden verkkokoulutuksen. Tämmöisellä työturvallisuuskoulutuksella yritykset parantavat työturvallisuuden aina tietoisuutta, asennetta sekä koko yrityksen työturvallisuuskulttuuria. Tavoitteena on luonnollisesti se 0 tapaturmaa ja samalla saada aikaan säästöjä vähentämällä niitä sairaspoissaoloja sekä niistä aiheutuvia tuotantohäiriöitä. Semmoinen hyvä työturvallisuuskulttuuri osoittaa myös vastuullisuutta yritykseltä. Samalla myös parannetaan työntekijöiden motivaatiota ja sitoutumista. Työturva TT-kurssin sisältö on kovaa vauhtia valmistumassa ja kurssin sisältö tulee olemaan parhaillaan valmistumassa olevan työturvallisuuskoulutuksen standardin mukainen ja käsittelemään ne standardissa määritellyt asiat. Koulutuksessa käsitellään lisäksi myös alaistaitoja, työergonomiaa, siisteyden ja järjestyksen merkitystä, erilaisten koneiden turvallista käsittelyä, erilaisissa työkohteissa työskentelyä, henkilösuojainten käyttöä sekä tietysti myös yhteistä työpaikkaa ja työpaikan yhteistoimintaa. No mutta toihan näyttää siltä, että toi kurssi on siis tosi monipuolinen ja antaa nimenomaan toimiala riippumattomasti paljon tietoa ja ymmärrystä työturvallisuudesta yleisesti sekä valmiuksia työskennellä turvallisesti. Käsitikö oikein? Kyllä, se on juuri näin. Lisäksi kurssilla saatuja pätevyyksiä voidaan luonnollisesti edelleen syventää muun muassa toimiala- ja työpaikkakohtaisilla koulutuksilla ja perehdytyksillä. Ja koulutuksia on luonnollisesti saatavissa myös meidän kautta. Meiltä on saatavissa myös työturvallisuuden asiantuntijapalvelua, jota tarjoamme yhdessä verkoston ja meidän kumppaneiden kanssa. Eli mikäli haluatte hankkia jo ennakkoon kurssioikeuksia, esimerkiksi nyt vaikka kesätyöntekijöille, niin kannattaa olla meihin yhteydessä. Toinen hyvä tapa hankkia ennakkoon kursseja paljon markkinahintaa edullisemmin on osallistua kampanjaan yhteisörahoitusmesenaatti.me-palvelussa. Eli nythän siis kaikkien kannattaa jo etukäteen olla kurssihuoneeseen yhteydessä, niin te voitte sitten yhdessä katsoa kustannustehokkaan, riskittömän ja vastustamattoman kokonaisuuden. Ja hei, tässä oli meidän tiivis ensimmäinen podcast-jakso. Ja hei, mukavaa kevään jatkoa kaikille ja muistakaa työskennellä oikein ja turvallisesti. Kuullaan ja nähdään seuraavassa podcast-jaksossa. Kiitos, moi moi. Kiitos kaikille, moi moi.